Rölli. Röllipupu. Rölli, sä oot rölli. Tässä tulee rölli. Hirmuinen rölli. Hirmuinen rölli. Hirmuinen rölli. Miten lakkeita vielä ollaan käykö parissa paikalla? Mä taisin aikuisia ahdistaa. Anna käs. Täällä on varmaan kuin lasten kanssa, että on kereitä pidetty niin kuin... Mä voin hiihtää. Up! Hiukset savua jo! Joo. No niin. Varsinkin tossa vedessä vedit niin kovaa. Olisiko se sitten tuota noin jalasta. How you feel? Kuuma on. Kuka tunne? No niin. Kuka tunne? Eikö se ole parempi näin? Ei täällä on. Selvä. Sitten me pyritään tuonne lähemmäs tuota estraadiaa. Tuolla katsotaan rullalauta vai? Kyllä noin korjellaan. Se on omalla vastuulla. No ottakai. Nyt on vähän pehmusta. Nää on kyllä turvallista. Mä oon vielä nää autoja. Ai tätä pitää raakana. Se on huikava. Joo, tää huikava. Mikä toi? Orelumiehiä. Orelumiehiä. Saako isäkin? Saako isäkin? Mä rakastan. Ihan pieni. Ei mä nyt Muuten paras.